Tervetuloa mukaan polttoon uteliaisuusseikkailuihin. Mulla on tässä sarjassa vieraana somesta tuttuja mahtavia tyyppejä, jotka inspiroi mua ja aivan varmasti myös sua. Nämä tyypit on upottanut vähintäänkin varpaansa jo syvälle siihen kutkuttavaan vapauden juoksuhiekkaan, mihin elämä tien päällä usein vie. Tuu mun matkaan. Anna uteliaisuuden olla sun polttoaine ja innostuksen navigoida suunta. Tässä jaksossa mulla on vieraana Petra. Petran kanssa jutellaan siitä, millaista tienpällinen elämä pienen lapsen kanssa on. Ihana nähdä sua tälle livenä. Kuin myös. Mutta pidemmittä puheita, mulla on siis tänään vieraana Petra, ja mä oletan, että te olette jossakin päin ehkä Espanjaa. Kyllä. Onko mä oikeassa? Kyllä, oikeassa. Vielä ollaan Espanjan puolella. Okay. Itse asiassa aikamoista vauhtia ollaan tässä ajeltu, niin ollaan nyt Pohjois-Espanjassa ja vähän on jo maisemat muuttunut, mutta Espanjassa vielä ollaan. Noniin. Hei, aloitetaanko ihan sillä, että pääset itse kertomaan, että kuka sinä olet? Joo, eli tosiaan mä oon Petra ja me asutaan tällaisessa itse rakennetussa pakussa ja täällä asuu myös Samu ja meidän poika 3-vuotias Sulo. Ja me ollaan nyt asuttu tässä pakussa 1,5 vuotta reilukin jo, tulee niin kuin sitten syksyllä 2 vuotta täyteen. Ja tosiaan kokoaikaisesti tässä asutaan ja ollaan kierretty Eurooppaa. Kesät vietetään Suomessa, että viime kesä oltiin Suomessa ja nyt ollaan menossa taas kesäksi Suomeen ja sitten ollaan talvella käyty pidemmät pätkät sitten, että viimeksi oltiin jopa kuukausi vähän ylikin ja sitä edelleen oli vähän lyhyempi, mutta kuitenkin, että että aika kuitenkin hyvin täällä tien päällä mennään. Siis tehän rakensitte itsellenne siis sen kodin, eikö näin? Kyllä vaan. Mistä teillä lähti tämä idea? Mistä lähti ajatus tämmöiseen elämäntyyliin ja miten sitten päästiin siihen askeleeseen, että oikeasti lähdettiin toteuttaa sitä, koska se on usein hyvin haastava askel. Itsekin tietää monesti, että kun olisi joku se unelma, minkä haluaa toteuttaa, mutta sitten ehkä se semmoinen niin kuin starttava askel, niin se on yleensä kaikista haastavin. No mä yritän kertoa silleen vähän lyhyesti, koska se on aika pitkä tarina, mutta siis ehkä ihan ensimmäisenä se lähti siitä, että mä oon niinku keksinyt ton pakuelämäjutun. Se on lähtenyt vaan silleen, että mä oon seurannut joskus ehkä vähän reilu parikymppisenä yhtä aussinaista, joka silloin asuu miehensä kanssa pienen vauvan pakettiautossa ja se oli tosi uutta ja silloin se ei ollut ehkä niin iso juttu, mutta mä olin silleen, että ai vitsi toi olisi siistiä, mutta se tuntui tosi kaukaiselta silloin. Sitten kun me ollaan Samun kanssa tavattu, niin hän kertoi, että hänellä on joku tällainen vanha pappansa paku, joku mikähän tosi vanha semmoinen volkkari. Ja sitten mä olin ihan, wow, että mä oon niinku miettinyt, että se olisi tosi siistiä, että olisi joku retkipaku. Ja sitten se kiinnostui heti siitä ajatuksesta. Se oli semmoinen auto, että se oli niin vanha, että siihen ei kannattanut edes tehdä mitään. Mutta me ostettiin sitten vähän pienempi Toyota ja sitten me tehtiin siihen. Ja me käytiin silloin, sulla on ollut silloin 7 kuukautta, kun käytiin parin viikon Lapin reissu sillä. Ja silloin meillä oli myös meidän ystäväpariskunta mukana ja se oli ihana reissu, mutta kyllä sitten nopeasti tuli semmoinen, että lisää ja isompaa. Ja ehkä se niin kuin, tajus että ei niin pienellä kannata mihinkään lähteä tonne, niin kuin, että lapsen kanssa varsinkin. Että sitten me kyllä aika nopeasti oltiin, että tehdään nyt kunnolla. Ja ehkä siinä se, että oma paku oli meillä aika alusta asti silleen, että me ajateltiin, että oma tehdään. Ehkä just silleen, no hinta tietysti, mutta sitten myös, että haluttiin kotosa ja semmoinen, että se oli muutenkin ajateltu kiva projekti. Siitä oliko kiva, niin voidaan keskustella. Mutta hei, aikakultaa muistat ainakin, eikö niin? Joo, just näin. Onpahan oman käden jälki. Just niin, ehdottomasti. Joo, ja sitten niin kuin myös se semmoinen layoutti, niin saatiin sitten just semmoinen, kun halutaan, niin no on varmasti ne pääjutut, mutta joo. Kauan teillä meni koko projektissa? Ja siinä meni varmaan semmoinen 3 kuukautta, kun tämä oli sitten rakennettu. Niin, aika pian. Joo. Et siinä ei ollut sitten sen pidempi projekti, että olette kyllä tosi vauhdilla sitten oikeasti pistänyt paketin kasaan. Ja... Joo, toki se ajatustyö sitten, siis sitä oli toki kauemmin, että varmaan ainakin niin, no me ollaan jo ennen Sulua periaatteessa keksitty se idea, että sit se on vaan kehkeytynyt siinä sitten ja kasvanut. Mutta niin kyllä me nyt vuoden ainakin silleen kunnolla suunniteltiin. Joo. No ehkä seuraava kysymys onkin sitten se, että mistä se tuli se niin kuin tavallaan rohkeus sitten oikeasti vaan, niin kuin, että nyt tämä on se meidän koti ja nyt
tässä me sitten asutaan. Ja sitten totta kai kaikki, mikä kiinnostaa aina kaikkia, niin on se, että miten se käytännössä teillä toteutuu. Tähän on ihan jokaisella oma tyylinsä toteuttaa se ja kaikilla on omat mahdollisuutensa ja muuta. Mikä olisi teidän tapa saada tämä toimii? No siis mulla on ehkä aina ollut se, että mä innostun vähän silleen kaikesta, eikä mua hirveästi estele mikään semmoiset käytännön asiat. Että on ehkä vähän semmoinen tunneihminen enemmän kuin järki-ihminen. Mutta sitten niinku, sitten, että Samu oli niin helposti mukana noissa ideoissa, niin se oli mahtavaa. Että saattoi olemaan, niin kuin, että on 2 ihmistä, jotka että yleensä on vähän silleen, että pitää ehkä vakuutella toista tai jotain, mutta nyt se kävi kyllä yllättävän helposti. Että se oli tässä se hieno juttu. Ja sitten just silleen, kun aina just kysytään, että niinku, mistä sen rohkeuden, niin ei mulla ole sellaista valitettavasti antaa mitään yhtä vastausta, koska niin, mä oon aina ollut semmoinen tyyppi, joka vaan sitten tekee ja menee, ettei silleen hirveästi tarvitse silleen stressata tai pohdiskella liikaa. Ja totta kai ottaa selvää asiasta, mutta sellaista niinku, niin, en tiedä, jotenkin semmoinen oman tien kulkija ehkä. Mä saan hyvin kyllä kopin tuosta sun ajatuksesta, koska koen itse aika lailla samanlainen oleva, että harvemmin mä niin stressaan käytännön asioita tai jotain tommosia muita, että enemmän se on sitten just se, että lähdetään kattoon, että kuinka se homma menee, että toki kun on lapset mukana, niin tietenkin sitä aina pitää vähän heidän kautta ja enemmän miettiä asioita ja suunnitella enemmän asioita, jotta sitten lastenkin elämä on sitten mukavaa ja kaikki tarpeet tulee täytettyä, mutta kuitenkin se, että ehkä juuri se, että lähdetään katsomaan ja aina voi palata, aina voi kääntyä takaisinpäin, aina voi perääntyä, että se ei kaiken tarvitse olla aina lopullista, kun jotain lähdetään tekemään. No se on kyllä toi just hyvä muistutus just kaikille ja niin kuin, että jos joku miettii, että haluaisi niin kuin just tehdä jotain tällaisia isoja päätöksiä, niin sitten myös kannattaa, niin kuin, jos jännittää hirveästi, niin kannattaa myös toki sitten kokeilla, että ottaa vaikka se vuokrapakun tai jotain, että tietää vähän mitä se on, että onhan tämä iso muutos kuitenkin sellaisiin tavalliseen arkeen ja elämään. Niin. Niinpä. Miten sä sanoitkin, että alussa vähän sitä, että miten tällä niin kuin jaksottuu nämä reissaamiset tavallaan, tai se elämä vuoden aikana, että missä te olette, niin te olette talvet nyt ollut, eikö niin aika hyvin sitten siellä Eurooppaa kiertämässä? Joo, kyllä me ollaan lähdetty niin kuin loppukesästä, alkusyksystä ja sitten ollaan kierretty ja tosiaan no me oltiin nyt viimeksi siinä talvella, me oltiin niin kuin joulukuusta tammikuuhun tai sieltä niin kuin reilu kuukausi siinä, että justiin joulut ja uudet vuodet ja semmoista vietettiin siellä Suomessa. Ja sitten me ollaan silloin siis vaan lennetty Suomeen, että ollaan jätetty parkkiin. Ja sitten nyt ollaan just taas kevät vietetty täällä ja nyt ollaan tosiaan kotimatkalla, että tämän takia ollaan täältä tulossa kovaa vauhtia, niin Suomeen taas kesäksi. Onko teillä sillä, että teidän paku ei ole niin pohjoisen talviin esimerkiksi eristetty ja lämmöt vai? Joo, kyllä tämä ei ole sillä, että kyllä tänne meillä on toki niin kuin lämmit ja näin, mutta just, että varmaan saisi olla vähän paremmat eristykset just ja näin, niin pitäisi vähän miettiä juttuja, jos haluaisi oikeasti niin kuin talvituttaa, että enemmänkin on kyllä silleen tätä etelän talvea mietitty silloin, kun ollaan tätä rakennettu. Joo. Tuosta vielä piti sitten rakennusvaiheesta kysyä, niin oliko teillä jotain, toki Sulo on ollut silloin tosi pieni, eli minkä ikäinen hän oli silloin, kun pätkiikö me yhteys? Vähän ihan pikkusen pätkä tuossa. Eli siis Sulo on nyt 3, mutta minkä ikäinen hän siis oli? No 1,5-vuotias. Niinpä. Eli hän on niinku puolet elämästään ollut niin asunut pakussa ja toisaalta kaikki se aika, mitä hän ehkä nyt muistaa, niin on tosiaan pakuelämää. Kyllä. Oliko teillä jotain sellaisia tiettyjä juttuja, mitä te otitte huomioon, kun te rakensitte pakua, että kun teillä oli siinä vaiheessa semmoinen taapero siinä mukana, niin miten te ajattelitte, miten te ratkaisitte erilaisia just niin kuin nukkumanjärjestelyitä tai muita siellä pakussa? No joo, toki siis justiin mietittiin noi sängyt silleen. Sulla on tässä niinku oma sänky tässä, missä mä istun tässä meidän sohva periaatteessa, että siitä saa muokattua aina sängyn. Ja sitten mitähän muuta sellaista, no varmaan niinku, että haluttiin iso esimerkiksi toi allas silloin, kun oli pienempi, että saa siinäkin suihkuteltua ja näin. Mutta toki, en tiedä onko muuta nyt sellaista niin semmoista.
mutta noin pari asiaa nyt ainakin, että toki toi sänky piti silloin miettiä. Mutta Joo. ei varmaan muuta silleen nyt niin erikoistuu mieleen niin kuin tuohon Toi on muuten hyvä pointti toi iso lavuaari tai toi allas, just koska siinähän on niin kuin älyttömän helppo sitten lapsi pestä ja saa Joo. siinä olla ammeessa tai suihkussa tai mitä vaan, kun on pieni lapsi, niin se hyvin hoituu sitten siinä. Et se oli varmaan niin tosi käytännöllinen ratkaisu, voisi kuvitella. Joo, kyllä se on ollut ja sitten toki meillä on sitten vielä tommonen niin kuin kokoon taitettava semmoinen pikku punkka, mutta Joo. tai siis amme. Amme varmaan oli murresana tuo punkka. Miten te saatte arjen pyörimään? Kiinnostaa ihan varmasti hyvin montaakin just nämä teidän työkuviot ja mistä tulee raha elämiseen ja tämmöiset kaikki. Että lähtökohtaisesti ainakin itse koen, että ehkä kun asutaan niin kuin tien päällä tai ollaan pidempään tien päällä, niin se eläminenhän oikeasti on aika niin kuin halpaa verrattuna siihen, mitä se on paikallaan talossa asuen. Tai ainakin mä koen, että meidänkin niin kuin pidemmät reissut, niin sitä rahaa lopulta menee aika vähän. Et enemmän sitten totta kai maksaa polttoaineet ja tällaiset sitten, mutta niin kuin muuten, niin kun on se oma keittiö ja kaikki, että pystyy tekemään sen ruoan siinä ja pystyy nukkumaan siinä ja kaikki, niin ei mene niin kuin sillä lailla ulkopuolisen palveluihin niin paljon sitä rahaa. Joo, se on kyllä totta, että että paljon tulee just kysymyksiä, että miten on varaa, mutta eihän tässä niinku just se, että ei tässä, niinku, että vaikka ne varmaan just näyttää somessa ja videoissa niin uskomattomalta, mutta sehän on vaan se, että se auto on jossain hienossa paikassa, että eihän se, että toki niinku just siihen pensaan, että mekin ajellaan tosi paljon ja näin, mutta se on ollut kyllä ihan totta, että just kun saa kokattua täällä ja kaikkea, että ei siihen tarvi mennä niin ekstra rahaa, että ehkä sitten enemmänkin no esimerkiksi just, että pitää olla hyvät vakuutukset ja sitten toki, että jos auton kanssa tulee jotain yllättäviä ongelmia, niin totta kai kannattaa varautua semmoisiin menoihin ja niin niitäkin on tullut semmoisia yllättäviä, tai niinku, että harmillisenkin semmoisia yllättäviä tilanteita just, että on mennyt vaikka johonkin huoltoihin enemmän rahaa. Mutta siis mehän tehdään tosiaan töitä täältä tien päältä ja Samu on tehnyt tämän koko ajan. Hän on yrittäjä ja etänä tekee ja on ohjelmistokehittäjä eli tälle kansankielinen koodaaja. Ja se on mennyt yllättävänkin hyvin niin kuin, ja mä olin tosiaan niin kuin vanhempainvapaalla sit Sulon kanssa siihen asti, että hän täytti 3 vuotta. Ja aloitin kanssa just nyt yrittäjyyden tuossa tammikuussa ja että nyt tehdään sitten kummakin, mutta no arki pyörii silleen, että Samu aloittaa aikaisin aamulla työt tässä läppärin ääressä. Me saatetaan tuossa vähän vielä nukkua Sulonkaan ja me lähdetään yleensä sitten aamujuttujen jälkeen pihalle, mutta toki siis aika hyvä keskittymiskyky saa olla, että kestää sen meidän hälinän tuossa. Mutta mitkä on nämä vastamelukuulokkeet ja semmoista. Kyllä se, että auttaa yllättävän paljon ja toki pitää olla sitten vaan semmoinen hyvä keskittymiskyky, niin kuin Samulla on, että itsellä on ehkä vähän huonompi. Mutta... Joo, voisi ajatella, että siinä voi olla vähän semmoista pientä hässäkkää ympärillä todellakin, että kun siinä kuitenkin on se pieni lapsi ja muuta, ja sitten siellä on pieni tila, että kun ei ole semmoista isoa asuntoautoa, missä voisi esimerkiksi vetää jotain sermiä väliin tai jotain, että olisi semmoista vähän enemmän tilaa, niin keskittymiskyky varmasti on niin kuin hyvä supervoima kyllä siinä kombossa. Joo, kyllä. Ja sitten niin kuin me aluksi silloin, kun on ennen kuin on lähdetty reissuun, niin ollaan just mietitty, että välillä sitten jossain kahviloissa ja näin, mutta Samu on varmaan kerran käynyt jossain kahviloissa tekemään töitä, ettei ole vaan tarvinnut. Ja nyt just tosiaan meidän niin kuin semmoinen ideaali rutiini päivässä on se, että lähdetään sinne pihalle Sulonkaan ja tehdään mitä tehdään ja sitten tullaan lounasaikaan takaisin ja sitten meillä niin kuin periaatteessa vaihtuu osot nykyään, että sitten syödään ja sitten Samu lähtee tekemään Sulonkaan jotain, mä jään tekemään töitä ja toi on niinku semmoinen peruspäivä, mutta sitten toki tähän koko arkeen tietysti liittyy kaikenlaista just ajamista ja semmoista ja suihkujen etsimistä sun muuta pitää sitten vaan mahduttaa, mutta tähän asti on mennyt ihan hyvin. No mutta toi on ihana kuulla, että olette löytänyt tommosen niin kuin tavallaan syklin, mikä teillä toimii siinä päivässä. Että toi on tosi kiva, että löytyy ja että on mahdollisuus just niin kuin, että pystyy tekemään toinen aamulla ja sitten pystytte vaihtamaan ja toinen ottaa sitten koppia sit illasta, niin toihan kuulostaa tosi toimivalta, mutta se on ihan totta, mitä tuossa sanoitkin, että siinähän on sitten
toki se, että ehkä jos ollaan niin kuin asutaan talossa tietyssä paikassa, niin silloin ei ole näitä veden etsimisiä ja mistä saadaan sähköä ja missä olikaan se seuraava ruokakauppa ja missä nyt yövytään ja tämmöisiä niin kuin hyvin elämän perusedellytyksiä, mitä siinä totta kai sitten tossa on enemmän, mitä pitää hoitaa myös sen arjen töiden teon ja lastenhoidon mukana. Että onhan siinä varmasti niin semmoisia, mitkä eri lailla kuormittaa sitten taas joissakin tilanteissa. Kyllä, ja varsinkin varmasti just, että jos nyt ajattelee, että haluaa pakoelämää ja näin, niin kyllä se niin kuin just kannattaa hirveästi selvittää tuollaisia niin kuin asioita tavallaan, että tajuaa sen, että mitä se oikeasti on, niin kyllä se vaatii vähän sellaista tottumista, että just se on se meillekin niin kuin jossain kohtaa tuntunut tosi työläältä, mutta sitten siitä, kun oppii just siihen rutiiniin ja oppii, niin kuin, että mistä ja mitä kannattaa etsiä, niin kyllä siihen niin kuin silleen, sitten just niin kuin loksahtelee ne jutut, että miten sitä kannattaa pyörittää sitä arkea. Mutta niin kuin. Ja ehkä just se, että siitä tulee arkea, niin sitten se varmasti helpottaa siihen, että sitten ne asiat niin kuin lähtee pyörimään. Jos toki siihen täytyy löytää se oma tyylinsä sitten, niin kuin mikä sit sopii itselle tehdä sitä. Mutta. Kyllä, ehdottomasti. Ja kyllä me ainakin yritetään just Sulon kanssa pitää sellaista rutiinia yllä, että ainakin nukutaan ja syödään niin kuin samaan aikaan, että sitten kaikki muu härdelli voi olla siellä ympärillä, mutta just silleen, että ne on niin kuin, koska kaikki nyt tietää, että nälkäinen ja väsynyt niin ei ole sen kivareissa, mutta heti kun pystyt, niin kuin sen takia me ollaan pidetty sitä silleen, niin kuin siitä kiinni, niin sitten on kyllä pärjätty pitkälle. Joo, ja toi olikin itse asiassa mulla kysymyksenä myöskin, että minkälaisia teillä on semmoisia rutiineja, mistä pidätte niin just Sulon kanssa kiinni, koska kuitenkin maisemat vaihtuu paljon ja saattaa mitä vaan niin kuin tulla vastaan ja saattaa illat venyä ja jos ei löydykään sitä yöpaikkaa tai muuta ja sitten just kaikki nämä tämmöiset ylimääräiset veden etsimiset ja ruokapaikkojen tai kauppojen etsimiset ja muut, niin mitkä on sellaiset sit, mitkä tavallaan säilyy, koska mä oon ainakin huomannut, että meillä pidemmillä reissulla, niin ne on kuitenkin tosi niin kuin tärkeitä lapsille, jotta heillä säilyy ne tietyt rutiinit ja sitten se saakin pyöriä siinä ympärillä hyvin paljon uutta ja ihmeellistä, mutta kun ne rutiinit on siellä, niin se pitää sen rungon lapsille tosi perusturvallisena ja semmoisena, että heillä on niin kuin mielekästä olla. Ja he mielellään itsekin pitää kiinni niistä rutiineista. Miten teillä on, niin kuin, miten sä koet vielä pienemmän lapsen kanssa tosiaan, että miten teillä sitten? No siis kyllä mä koen kanssa tosi tärkeänä ja sitten just sitä, että on miettinyt silloin, kun on lähtenyt just sitä, että onko se niin kuin just sitä, että on luoko sellaista turvattomuuden tunnetta tai jotain, että huomaako se nyt lapsessa koko ajan vaihtuu paikat ja näin, mutta kun meillä on tässä kuitenkin tämä koti ja sitten on niin kuin vanhempien läsnäolo ja sitten just silleen niin kuin ollaan pidetty rutiineista silleen, no ruoka-aikataulut ja sitten tietysti kyllä meidän niin kuin arki kuitenkin suht niin kuin sellaista samanlaista on, että vaikka mennään puistoon tai vaikka se on eri puisto, niin silti se on sellaista niin sanotusti arkista ja sellaista niin kuin samanlaista, että ei se nyt niin kuin yhtä high lifea ole koko ajan, vaan meillä on välillä ihan normaaleja ja tylsiäkin päiviä, että just silleen niin kuin se ja sitten tietysti nämä nukkumaan menoajat, että meillä oikeastaan ollaan pidetty niistä tosi hyvin kiinni ja sitten ehkä joskus on pitänyt just silleen, että saattaa nukahtaa vaikka tuohon, kun ajetaan, että tehdään iltarutiinit tavallaan ja sitten ajetaan silleen, että nukahtaa tuohon. Sitä me tehdään harvemmin, mutta sekin niin kuin onnistuu, ettei ole silleen, tai ainakin on ennen onnistunut, mutta nyt itse asiassa on varmaan ekaa kertaa, kun on vähän tälleen mennyt toi unirytmi, että on nukkunut tässä päikkäreitä ja vähän valvotteena, että me ollaan aika hyvin vedetty tähän asti, mutta nyt kun ollaan tässä vähän ajeltu tämä viikonloppu tälleen, otettiin spurtti, niin meni heti vähän rytmit sekaisin, mutta muuten just pidetään niistä kiinni, koska se on tosi tärkeää ja sen huomaa sen heti, jos menee nuo aikataulut. Niin pienessä lapsessa ja varsinkin tuollaisessa uhmaikäisessä lapsessa, niin joo, ja just sitäkin, kun just täällä somessa näyttää kaikkea, mutta just silleen, että ei mihinkähän, onkohan mä kirjoittanut tai sanonut jossain, mutta ettei sitä niinku uhmaa pääse pakoon tällä pakullakaan. Että. Niin. Joo, ja just se, mitä niin kuin mäkin aina sanon, että kun kaikki tunteet mahtuu, ne mahtuu sinne kotiin ja siihen elämään siellä, mutta ne mahtuu myös sinne reissuelämään ja sinne liikkuvaan elämään. Ja ne on ihan sallittuja joka paikassa ja ne niin kuin kuuluu olla. Että toki mä niin kuin itsestäni huomaan, että mun pinna on paljon pidempi, kun me ollaan
tien päällä tai reissussa tai muualla, että mulla on niin kuin tosi paljon enemmän sitä positiivista niin kuin energiaa itselläni. Ja totta kai se sitten myöskin niin kuin välittyy lapsiin, mutta se, että kyllä lapsilla on ihan oikeus niihin kaikkiin tunteisiinsa ihan niin kuin missä vaan ollaan. Että ei ne siitä, niin kuin, mikä kato, varsinkin kun ollaan pidempiä aikoja tekin, kun te elätte ihan arkea, niin totta kai ne on siellä. Ja sitten tuostakin tuli mieleen just yksi, että kun teillä tosiaan se on se arki siellä, niin eihän se tietenkään ole sitä jatkuvaa menemistä ja touhuumista ja tekemistä, vaan se on ihan, teillä niin kuin asettuu se arki sinne ja teillä on pidempiä pätkiä, kun te ootte ja ette tee semmoista niin kuin high life-elämää just, että mennään etsiä niitä hienoja kallion kielekkeitä ja parkkipaikkoja ja muita, vaan että se on niin kuin sitä leikkipuistosta leikkipuistoon. Joo, kyllä just silleen, että löytyy niitä Litlin pihaparkkeja ja kaikenmoisia parkkeja, että just ettei aina mennä ja tehdä. Kyllä me niinku ollaan hyviä lepäämäänkin ja kaikkia silleen, että katsotaan just sulon mukaan tietysti ja näin poispäin. Ja sitten me aika paljon saadaan kysymyksiä just, että miten Sulo jaksaa istua autossa, että vinkkejä ja näin, mutta tässäkin toki niin kuin jotain vinkkejä voi antaa, mutta täytyy kyllä sanoa, että varmasti on myös hyvin pitkälle tottumuskysymys, koska me ollaan ihan pienestä vedetty sinne Lappiin ja kaikkea. Ihan tosi pitkiäkin automatkoja tullut, että varmasti siitäkin mutta just vähän itsekin ihmettelee välillä, että miten helposti nuo ajomatkat menee ja tuleekin ajeltua välillä melko pitkiäkin matkoja, mutta kyllä. Kaikki on vähän tämmöistä tottumuskysymyksiä myös. Ja asenne. Joo, hyvin paljon varmasti just sitä tottumuskysymystä, koska kyllä niin kuin meilläkin kun on pienestä pitkää matkaa istunut autossa ja ollut ja mennyt, niin kyllä siihen on tullut semmoinen oma, että se ei ole tavallaan heillekään enää semmoinen mikään juttu, että nyt lähdetään ajamaan pitkää matkaa, vaan se on osa sitä kaikkea. Että sitten siinä on kaiken maailman, mitä ne pelailee ristinollaa ja kaiken korttipelejä ja mitä ikinä he keksiikas sitten siinä keskenään. Että heillä on tosi tietenkin kiva, kun heitä on meilläkin 2 ja ne istuu tässä vierekkäin, niin sitten on pöytä, missä ne pystyy oikeasti sitten touhuilemaan ja piirtelemään ja tekee. Että kyllä niin sitten kummasti keksii. Ja onhan se totta kai sitten siinäkin, että joskus pitääkin olla tylsää ja myöskin se tekee ihan hyvää, että on tylsää. Se kummasti ruokkii mielikuvitustakin sitten näillä siinä, että ja myöskin saa heidät katteleen ulos ikkunasta ja oikeasti katsoa, missä liikutaan. Että se ei olekaan vaan se semmoinen niin kuin tavallaan mekaaninen siirtymä paikasta A paikkaan B, vaan se on ihan osa sitä koko niin kuin olemista ja menemistä. Niin, just näin. Hei, ihan varmasti on jotain asioita, mitkä myös on niin kuin, jollain tavalla koet haastavaksi just niin kuin pienen lapsen kanssa siellä maailmalla mennessä, koska tekin olette tosiaan pitkiä aikoja siellä ja siellä ei todennäköisesti ole tukiverkkoa teillä ainakaan kauhean lähellä. Ja sitten just se, että tietyllä tavalla kuitenkin se semmoinen tai ei voi sanoa jatkuvasti, koska te olette pidempiä aikoja myös paikalla, mutta kuitenkin se semmoinen niin kuin liikkuva elämäntyyli. Niin kyllä se varmaan jonkinnäköisiä semmoisia on ehkä kohtia, mitkä koet haastavana. Kyllä, ehdottomasti joo. Ja siis niin kuin siis semmoinen oma aika puuttuu ja just se, kun ei ole sitä tukiverkostoa, niin ehkä tähänkin on vähän liikaa tottunutkin siihen, että välillä että ei ole sitä omaa aikaa tai sitä, niin kuin, että voidaan lähteä jonkin treffeille tai jotain, kun pääsee jonkin kauppaakin 2, niin on silleen vau, että tämmöistäkin mutta siis nyt varsinkin, kun mäkin aloitin nuo työt, niin, ja on se aiemminkin toki ollut niin kuin semmoinen, että tavallaan, että jotain saa, niin pitää jostain luopua, niin me ollaan vähän niin kuin siitä omasta ajasta jollain tavalla jouduttu luopua. Toki ollaan yritetty aina välillä sitä järjestää silleen, että sitten toinen lähtee ja toinen on, että varsinkin jos näyttää siltä, että sitä omaa aikaa tarvitsee, ja siinä vaiheessa ainakin viimeistään. Ja ehkä se niin kuin, just, jos on niin kuin meidän juttuja, niin just sellaiset harrastukset, ja ainakin Samu on sanonut sitä, että alkaa vähän kaipaamaan sellaista, että olisi kiva, että olisi hänkin just golfaa ja kaikkea. Toki täälläkin pääsee, mutta silti semmoisia vähän aikaa kaipaa sellaista rutiinia. Nyt kun on ollut niin pitkään ja että on niin arkistunut, eikä tämä ole enää vain sitä uutta ja viehättävää, niin nämä on ainakin niitä. Ja sitten toki nyt kun sulla vanhenee, niin sitten se ei ole ollut mikään ongelma niin kuin vanhenee, mutta siis tulee ikää lisää. Mutta niin kun on ollut niin pieni, niin ei ole silleen osannut edes kaivata kavereita, eikä hän ole niin välittänyt, jos on ollut jotain lapsia puistossa, niin hän on mieluummin vaihtanut ne lelut, kun leikkinyt jonkun lapsen kanssa. Mutta nyt hän huomaa, että on alkanut ottaa yhteyttä silleen puistossa, että yrittää niin leikkiä ja näin.
mikä on ihanaa, mutta just silleen, että tulee semmoinen, no, että olisi kiva, että pääsee just vähän vielä enemmän leikkiin. Kyllä me aina Suomessa meillä on toki kavereita ja näin Niin. pois sukulaisissa ja näin, mutta että siellä nyt viimeistään, mutta kuitenkin semmoinen, että alkaa vähän olla se voi, että voisi vähän niin kuin, että enemmänkin ja just miettii lapsen kannalta tietysti ja toki jos tekee jotain pienempiä retkiä, niin eihän se sitten, mutta tälleen kun tämä on tätä arkea, niin nyt on alkanut tulla tämmöisiä juttuja eteen, että alkaa miettiä sitten niitä. Kyllä. Ja niinhän se meneekin, että totta kai elämä koko ajan muuttuu, elämäntilanteet muuttuu ja just lapsi kasvaa, ei kauhean vanha edelleenkään, mutta kasvaa taaperosta ehkä leikki-ikä ja niin päin pois. Niin. Te olette Euroopassa nyt siellä pyörinyt, niin miten sä koet turvallisuuden? No siis joo, se on aika semmoinen, me ollaan koettu siis silleen, niin kuin, ei ole tullut meillä mitään vastaan semmoista, että olisi tarvinnut oikeastaan kertaakaan silleen pelätä mitään. Toki aina on niin kuin, silleen, ajatuksia ja kuulee kaikkea ja näin poispäin, niin kuin saattaa tulla välillä sellaisia, mutta siis me yleensä silleen aika, no toki semmoisella ihan nyt maalaisjärjelläkin ja sitten välillä intuitiollakin, jos mennään johonkin, että saatetaan kääntyä tai parkkipaikalta tai jotain tämmöistä, mutta me käytetään siis tosi paljon puskaparkkeja kuitenkin ja sitten me käytetään tätä Park for Night-sovellusta, niin siellä on kuitenkin aina kommentteja ja tähdet myös, niin kuin tähtitetty ne parkit, niin kyllä me aina katsotaan silleen, että on hyvät tähtiluvut ja sitten luetaan kommentit ja jos siellä on yksikin vaikka ryöstö tai jotain lukea, niin ei me sinne mennä. Ja sitten ehkä just kaupungeissa niin melkein aina käytetään sitten niin kuin leirintäaluetta, että ei me edes mennä siellä puskaparkkeihin sitten. Joo. Koska silleen, mutta muuten ollaan koettu kyllä, että ei ole ollut niin kuin mitään, ei ole käynyt meille onneksi kohdattu mitään ikävää, että silleen tosi hyvin mennyt siihen nähden. Miten sä koet niin kuin muuten, kun sä sitten lapsen kanssa siellä liikut ja pyörit, niin onko sulla on ihan turvallinen olo tavallaan, päästään hänet siellä juoksentelemaan tai menemään, en tarkoita nyt autoteille tai muuta, vaan ihan muuten yleisesti. No en mä kyllä niinku, en mä kyllä päästä niin kuin täällä. Ei ole, aika harvoja paikkoja on silleen, että mä päästään mitenkään erityisen pitkälle. Niin kuin aina on sitten melkein siinä mukana. Tai niin, että näkee. Että se on kyllä mitä ei, niin kuin varmasti ei olisi Suomessa samalla tavalla, että se on täällä Euroopassa ehdottomasti semmoinen pitkä miinus, että tavallaan ei silleen niin kuin uskalla eikä tahdo niin kuin silleen, niin kuin, että se on semmoinen asia, että ei, niin kuin, että jos nyt on jossain oikeasti semmoisessa kivassa parkissa, sitä näkee vaikka siihen pihalle ja siinä kun kaikki fine, niin sit voi ehkä vähän, mutta ei kyllä en ole nyt vielä ainakaan, vielä on perässä kulje aika hyvin. Ja se on kyllä semmoinen asia, että täällä on vähän pakko, että se niin kuin, että kannattaa ottaa huomioon, että jos jotkut on lähdössä Eurooppaan, että ei ole Suomi tämä valitettavasti, muut maat. Että. Kyllä, ja tuosta hyvä esimerkki, just kontrasti tuli just tuossa, kun sä puhuit Park for Nightista, että kun te katsotte sieltä niitä yöpaikkoja, ja sitten kun siellä tosiaan on ne tähtiluokitukset, ja sitten on myös ne kommentit, että ihmiset tosi paljon kirjoittelee kyllä niistä paikoista, niin se, että mä katson täällä Suomessa niitä, niin en mä etsi sieltä, että onko siellä ryöstö vai eikö siellä ole ryöstöä ollut siinä paikassa. Joo, tämäpä. Että tässä on niin kuin tosi iso kontrasti siinä, että mitä minä sieltä luen, kun mä etin meille puskaparkkia täältä Suomesta, tai mihin te kiinnitätte siellä huomioon, että on varmasti tämmöisiä. Ja just toi, ehkä niin kuin myös itse hyvin paljon luottaisin siihen intuitioon, että kyllähän se, niin kuin, se kertoo aika paljon, että jos sä tulet paikalle tai lähestytetään paikkaa ja yhtään tuntuu siltä, niin ei varmaan lapsen kanssa varsinkaan lähtisi sitten yhtään edes miettimään, että mieluummin sitten kääntyy ja menee johonkin muualle. Joo, kyllä me pelataan aina just Samun kanssa niin kuin tosi turvallisesti noissa, että niin kun vaan pystyy, että ei nyt toki silleen, että elättäisi jossain pelossa, mutta siis silleen järjellä. Just järjellä. Joo, ei siinä varmaan siitä menisi ehkä kaikki merkitys ja tarkoitus, jos sitten taas niin kuin pelossa eläisi liikaa, mutta juuri sillä lailla varmasti myös se paljon merkitsee, kun se lapsi on siinä mukana, niin tulee mietitty vähän vielä enemmän ja tarkemmin tällaisia asioita. Hei, teidän autossa, miten te olette huomioineet jotenkin erityisesti sitä turvallisuutta teidän auton rakennusvaiheessa tai muuten varustelussa? No siis
kyllä meillä, no meillä, jos ajattelee tolleen jotain arvotavaraa näin, että jos sattuisi jotain, niin meiltä nyt löytyy kassakaappia ja sitten, no sitten on tommonet niinku palo- ja kaasuhälyttimet ja onkohan muuta sellaista ekstraa sitten. Ei varmaan muuta sitten sen lisäksi, mutta ne nyt ainakin on niin. Joo. Ja tässä ehkä niinku taas sit niinku Suomen olosuhteisiin, niin se kaasuhälytin on semmoinen, mikä varmaan aika monelle on uusi juttu. Joo. Mutta yleisesti kyllä aika suosittu, kun sinne Eurooppaan lähtee. Joo. Aika paljon kyllä on sitten laitettu. Ja sitten varmaan just toi kassakaappi, että saa oikeasti sitten ne arvotavarat sinne lukkojen taakse, niin on varmasti hyvä. Kyllä, joo, ja siis kyllä noi on ihan silleen niin kuin just arkipäivä, kun lukee noita kommentteja tai kuulee esimerkiksi, en nyt halua pelotella ketään, mutta just silleen esimerkiksi Ranska on nyt kuullut jotenkin hirveästi kaikkea sellaisia pieniä näpistelyitä, että se on tosiaan, me ollaan nyt onnekkaita, ja toki silleen, että jos me jätetään autopäiväksi johonkin, niin kyllä me tosi niin kuin hyvin yritetään katsoa sitten, että mihin me se jätetään ja että on muitakin autoja ja kaikkea. Että ei nyt ihan mihin tahansa sitä voi jättää, mutta että kyllä niitä vaan tapahtuu ja aika paljonkin just sitten, että niitä semmosia, että jos lähtee johonkin päiväksi ja tulee takaisin, että on sitten ryöstetty, että Joo. ainakin, että mikä on tietysti tosi ikävää, mutta että yrittää vaan sitten miettiä niin kuin ja just katsoo silleen, että ei nyt ihan mihinkään tohjansa jätä ja sen semmoista. Joo. Mä huomaan sen itse, että kun me lähdetään, niin kyllähän mulla on niin kuin retkirepossakin suunnilleen niin kuin läppäri mukana ihan vaan, tai sitten just joku kovalevy tai joku, koska siellä on kaikki ne kuvat ja kaikki. Kyllä ne kulkee mukana. Niin, onhan se eri asia just silleen, että kun sulla on tässä ja sitten sun pitää vähän välillä miettiä, että toivottavasti koko kotia ei viedä, että onhan se sellaista melkoista. Osa sitä elämää, mutta jos mietit semmoisia kohteita tai maita tai jotain, niin mitkä on jäänyt sulla mieleen semmoisina niin positiivisina ja lapsiystävällisinä ja semmoisina, mihin niin kuin mielellään palaa? Mikä voi niin kuin kokea kodikseen silloin, kun siellä on, että missä on semmoinen hyvä olla? No siis, Italia on tosi lapsiystävällinen. Aivan ihania. Harmittaa, kun en osaa italiaa, koska sitten on aina vähän silleen, että en ymmärrä, mitä puhutte. Kun tulee niin kuin aina lapsille, niin kuin, tai siis niin kuin sulolle kaikkea höpisemään ja juttelemaan. Ne on kyllä ja tosi jotenkin sellainen, ne on aina just huomaa siinä kulttuurista, että ne on niin siellä mukana. Ja niin just esimerkiksi ravintoloissa ja kaikkea, ne niin kuin kuuluu siihen niin kuin, ja ne on siellä aina mukana ne lapset ja tosi ihana. Ja sitten no kyllä se Espanjassa on myös niin kuin, mun mielestä Italiassa on jotenkin vielä vahvempi, mutta kyllä Espanjassakin toki ja sitten niin just kaikkea niin kuin, ihania puistoja ja kaikkea ja semmoista niin kuin, liikunnallista tekemistä paljon. Nämä kaikki pump trackit täällä sai paljon huomiota Suomen puolelta, kun mä laitoin ja niin kuin semmoisia juttuja ja kaiken maailman puistoja tai semmoisia just sellaisia liikuntapuistoja ja kaikkea. Ja no sitten Portugalissa me ei olla kyllä sitä hyödynnetty, mutta mä luin, että sielläkin on niin kuin, että jos on lapsenkaan, niin vähän niin kuin tai menee johonkin tällaisiin turistikohteisiin tai johonkin, että pääsisi aina niin kuin jonon ohi kuulemma. Okei. Että kaikkea ja tämmöisiä piekkojuttuja. Mutta joo, kyllä mä sanoin ykkösenä sen Italian. Se on ehdottomasti semmoinen. Ja kyllä mä sanoisin myös, niin kuin, että olisi ihanaa, jos Suomessakin tulisi jotenkin vielä enemmän. Mielestäni se on, niin kuin, tai siis siinä on tosi iso kontrasti, että välillä jotenkin harmittaa, että Suomessa on niin silleen, että niin kuin lapset olisi jotenkin eri asia kuin muut ihmiset. Että mä kyllä toivoisin, että siihen tulisi muutos. Että toki täällä on sitten tämä niin kuin, aikataulu, niin kuin päivän rutiinit on eri. Että mä just sanoin tuossa yksi päivä, että sulla on varmaan Espanjan ainut lapsi, joka menee 8 nukkumaan. että täällä on sitten, no toki sitten siestat ja näin, että sen takia he menee varmaan myöhemmin. Vähän eri silleen kulttuurillisesti, mutta kuitenkin olisi ihanaa, että lapset vaan kuuluisi siihen pakettiin joka paikassa, että rentouduttaisi vähän sen suhteen. Ja sitten päinvastoin, mikä on semmoinen, mikä ei sitten ehkä ole
ensimmäisenä seuraavana listalla, mihin menisi takaisin? No en mä sano, että nyt olisi ehkä kokenut mitään silleen, ehkä enemmänkin sitten just toi turvallisuuspuoli, että Joo. sitten suunnittelisi ainakin paremmin, mutta ehkä just joku Baltian maa, kun ajettiin siellä, niin ehkä siellä tuli vähän sellaista, että voisi sitten olla mieluummin leirintäalueella tai jotain, mutta en mä nyt sanoisi, että missään on silleen niin kuin huonoa kohtelua lapsen kanssa saanut. Toki vähän. Mutta toi on tosi iso tekijä toi turvallisuus juurikin, että niin kuin varmasti sen kautta hyvin nopeasti ajatteleekin näitä asioita enemmän. Kyllä, ehdottomasti. Oletko paljon kohdannut siellä suomalaisia muita perheitä, jotka olisi reissun päällä pidempään tai jopa ihan asuispakussa? Onko tullut semmoisia perheellisiä vastaan? No ei ole kyllä muutenkin suomalaisia ihan tosi vähän tai ylipäätään silleen perheellisiä, että ehkä silloin jotenkin romantisoi ajatusta, että on vanlifereitä ja tehdään kavereita ja kaikkea ennen lähtöä. Että se no somessa toki sitten eri lailla, mutta sitten silloin kun on lähtenyt, niin sitten no ehkä toi meidän niin kola tai toi koko talvi ja näin poispäin, että sitten on ollut tosi hiljaisiakin parkkeja, että saat olla välillä ihan yksin, tai sitten oikeastaan tämä niin kuin ikäluokka on itse asiassa täällä karavaanereissa aika iäkästäkin, että kun niin kuin on sitten tuosta, että eläkkeelle lähdetään, niin sitten meidän naapurit on usein vähän iäkkäämpiä ihmisiä, että nyt itse asiassa Portugalissa sattumalta mentiin semmoiseen parkkiin, missä oli muitakin suomalaisia ja sitten oliko siellä nyt 3 autollista vai jopa 4 autollista suomalaisia sattumalta. Sitten oli vielä yksi niin kuin perhe Saksasta, kellä oli suonikäinen lapsi, niin sit se oli jotenkin tosi ihanaa, että toivoisikin, että olisi enemmän. Mä luulen, että jos olisi just leirintäalueella, niin voisin veikata, että sitten saattaisi ehkä enemmän tulla vielä tämmöisiä kohtaamisia, mutta nyt uskoparkkeillessa niin välillä on ollut kyllä aika niin kuin, ehkä jopa yksinäistä tai silleen, että just toivoisi niitä kavereita enemmänkin, että ei niitä vaan ole niitä perheitä, jotka tuolla sattuisi reissaan silleen. Tai niitä on niin vähän, että se chanssi, että tiet kohtaa, niin on aika pieni. Mutta että siellä on kausia, kun saa tai parkkeja, missä saa olla ihan yksinäänkin sitten, että ei ole semmoista valtavaa väenpaljoutta. Joo, ei tarvi niinku kaukaa, että kyllä siis ihan hyvin voi löytää semmoisiakin parkkeja, varsinkin jos menee johonkin tuonne metsään ja luontoon ja näin. Niitä löytyy, joo, ehdottomasti. Ja te olette vielä aina ollut nyt just pidempään tätä talvikautta, että sitten varmaan kesälomakausi voi ollakin aika erilainen. Joo, varmasti on. Ja kyllä sen aina huomaa silleen kevättäkin kohda, varsinkin tuolla vaikka Etelä-Espanjassa nyt, niin alkaa olla parkit täynnä ja näin. Kyllä sen eron huomaa. Hei, onko teillä, mä en tiedä kuinka paljon teillä on ollut, mutta onko ollut siis sairastumisia, varsinkin nyt kun teillä on tosiaan pieni lapsikin siellä koko ajan mukana ja muuta, niin onko ollut semmoisia haastekohtia, jos on tullut jotain sairastumisia siellä reissun päällä tai muuta? No, me ollaan päästy siis tosi vähällä, että meidän ensimmäinen lääkärikäynti oli nyt ihan pari sitten, ja sekin oli Fuengirollassa suomalaisella vastaanotolla, mutta siis ihan tuli tällainen vaan silmätulehdus sulla oli, että ei ollut sen kummempi juttu, mutta ja se on tosiaan ainut lääkärin reissu, mitä on täällä oltu, että me ollaan päästy vähällä. Ehkä niinku, musta tuntuu, että flunssat ja tuommoista aina kun on talvella käynyt Suomessa, niin sitten ollaan kaikki oltu flunssassa. Ja jotain tosi satunnaisia pieniä kuumeilua ja jotain pikkuflunssia, mutta tosi vähällä ollaan päästy. Ei ole kyllä ollut. Kerran ollaan Samunkaan oltu pienessä vatsataudissa, mutta sekin on niin nopeasti ohi. Ei tarvinnut mennä hotelliin. Joo, se vatsatauti on mun semmoinen ehkä painajainen tässä, että kun ollaan täällä pienessä tilassa ja just niin kuin Viron kanssa siis viikko sitten puhuttiin siitä, että kun heillä oli vielä sattunut niin, että ei olisi vesiä vielä autossa tai muuta, niin se on ehkä semmoinen mun pieni painajainen, että koska tämä hetki koittaa meilläkin, että saadaan sepöpö tänne reissun päälle, mutta siis onhan toi varmasti niin kuin totta, että kun tekin elätte siellä, te olette siinä teidän omassa kodissa ja sitten sitä omaa elämää hyvin vahvasti siellä, että varmasti pystyy välttämään todella paljon semmoisia yleisiä flunssakausia ja muita, mitä sitten muuten kun liikutaan koulussa tai päiväkodeissa tai työpaikoilla ja muuta, niin sitten tulee kuljetettua kotiin. Joo.
Joo, kyllä mä oon sitä miettinytkin, että voi jättää joskus tai palaa, että mitähän, että onko se nyt niin kuin hyvä vai huono juttu, että niitä ei ole ollut, mutta olen sitä ajatellut, että ehkä se on niin kuin, myös voi olla toki, että vastustuskyky on kasvanut, kun täällä kuitenkin niin paljon luonnossa just mennään, mutta tiedä sitten, niin. Että saattaa sieltä silti ne flunssat tulla joskus. Niin, mutta sekin on ehkä asia, että se on vähän niin. Ehkä, sitä ei ehkä tarvitse miettiä. Mä luulen, että paljon enemmän hän on saanut kokemuksia ja elämäänsä elämyksiä niin kuin siellä tien päällä ilman niitä flunssia. Kyllä, joo. Ollaan kyllä oltu siis tosi onnekkaita, että ei ole tarvinnut kärsiä semmoisista. Ihanaa. Onko sulla jotain semmoisia, mitä sulla nousisi ensimmäisenä mieleen, tai jotain semmoisia kysymyksiä, mitä sinulta usein kysytään niin kuin liittyen tähän juurikin lapsiperheen näkökulmasta tähän teidän elämään, mitä sä voisit tai haluaisit ehdottomasti kertoa vielä eteenpäin, että jos on semmoisia, ketkä miettii, että tämä olisi sitä unelmaa, mitä haluaisi elää, toi teidän näköinen elämä, tai sitten olisi jo niin kuin lähtenyt sitä kohti, mutta sitten, että mitkä olisi semmoisia jotain? No ehkä jotain, no tuossa jonkun verran just juteltiinkin niistä jo, mihin tuli jotain, mutta ehkä just silleen, no älkää rakentako silloin, kun on vauva, että tehkää se ennen tai jälkeen. Ei vaan. Mutta ja sitten se, että ehkä kannattaa niinku oikeasti testata, että vuokraa sitten pakun tai sitten matkailuauton, niin suosittelen ehdottomasti. Ja muutenkin silleen, kun luomaan on kaikki mahdollinen tieto ennen kuin lähtee. Tai semmoinen niinku käsitys vähän just siitä semmoisesta, että mitä se oikeasti on, että niistä arjen jutuista. Ja sitten varmasti vaan semmoinen niinku tsemppi, että se on oikeasti, niinku, että siis, että jos miettii, niin oikeasti menkää sitä unelmaa kohti. Kannattaa ehdottomasti, ihan turhaa tässä tarvii pelätä. Nyt on, niinku, ja just silleen, että lapsienkaan, niin tämä on kyllä niinku, ihan huikeaa, että jos on mahdollisuus, niin ehdottomasti kannattaa ottaa siitä kiinni. Ja sitten se muutenkin se matkailu on niin erilaista lasten kanssa, kun näkee sen lapsen silmin sen innon ja kaikki, että suosittelen. Ja toi on kyllä ihan totta, että jotenkin toi lasten kanssa toi reissaaminen ja niinku meneminen, niin se on jotenkin niin ihanaa, kun sä pystyt samaistumaan siihen, miten ne lapset sen näkee ja kokee sen maailman ihmeellisyyden ja uusien paikkojen ihmeellisyyden ja sen kaiken uteliaisuuden, niin onhan se ihan mieletöntä niin kuin niiden kanssa tehdä tota. Joo, on. Mä sitten haluankin sulta kysyä, että miten sä koet sen, koska tähän tosiaan vahvasti liitetään se sananvapaus, niin miten sä koet, missä se sulla tuntuu ja mitä se sulle merkitsee? Se on kyllä siis tosi iso osa ehkä niin kuin, ja siis semmoinen niin kuin voimavara ja just sellainen, että se on tässä ollutkin kyllä niin ihanaa, että se vapaus. Ja mulla on ehkä vähän niin kuin sanoinkin silloin tosta ihan ensimmäisiä noita juttuja, että kun vaan lähtee tekemään, niin mulla on ollut kyllä tosi tärkeää jo aika nuoresta asti, että mä oon lähtenyt just niin kuin maailmalla tavalla, että on ollut vähän niin kuin ne ovet auki, että mulla on ehkä se on persoonallisuuttakin, mutta just silleen, että ehkä tulee jopa pieni ahdistus, jos on liian kiinni jossain asioissa, niin se on ollut tässä kyllä niin kuin, tämä on ollut niin kuin tosi iso, tai niin kuin huippujuttu tässä meillä se, että me ollaan saatu niin kuin, tavallaan jotain niin pysyvää, että on oma koti, mutta se niin kuin liikkuu, niin eihän niin kuin, se on niin kuin ollut kyllä ihan mahtavaa, varsinkin just lapsen kanssa, että sille on se oma turvallinen koti, mutta sitten niin kuin päästään kuitenkin matkailemaan, mikä on meille niin iso juttu. Ja jotenkin just toi, niin kun, mä koen sen niin helpoksi tavaksi lasten kanssa mennä ja nähdä ja kokea, koska se on lapselle se perusturvallisuus säilyy siinä omassa kodissa ja siinä niissä ihmisissä, ketkä ollaan siinä perheenä ja mennään ja tehdään ja toteutetaan. Että niillä on aina se oma sänky, mihin aina palataan nukkumaan ja ne rutiinit ja muut. Että ja vessa. Vessa, kyllä. niin just se, että se on jotenkin, silti on se kaikki vapaus, vaikka ollaan siinä liikkuvassa kodissa paikallaan. Että se on kyllä niin kuin hyvin sanottu. Hei, mä kiitän sua aivan mielettömän paljon. Petra, oli ihana kuulla kaikkia näitä sun ajatuksia ja ihana viimeinkin kohdata livenä. Ehkä me kohdataan vielä kesän aikana sitten ihan oikeastikin livenä. Kiitos. Palataan. Ollaan yhteydessä ja kuulolla. Jes, tehdään näin. Moikka.